kuristaja. Jossain tuolla joku ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Mitä vittua? Lanefielderist yksis ulkomaailmasta, pääni sisällä vankina, mieli sairaalas. Seisoo Edgein pakko paidassa, puhumassa sairaita tälläkin raidalla. Mä oon kaikille vaaraksi, mä oon Ned Game, pääs ihmisnahkanaamari. John Wayne Casey, 33 ihmistä, löytyy valintatalon lihatiskiltä. Tappaja, klooniksi kastettu murhaaja, kuristajan mielentilan surmaaja, sarjan murhaaja, nekrofiili. Edmund Kemper on yksilöiden piiris. Santa Cruz, murha-aalto kasvaa. Jos mä rakastun, tekee mieli tappaa. Tapoin eläimiä, kun mä olin kakara. Myöhemmin lähti oma äiti vasaralla. Revin sen pään tikkatauluks, raiskasin ruumiin mielentila kauhuks. Naisliftareet on syönyt elävältä, suupielet veressä maistuu elämältä. Jeffrey Dahmer, sähkösahan ääniä, päihdeongelmia ympäri lääniä. Mielentila yksilö päässäni tuskissa, ansioluettelo 17 uhrista. Kuristaja on edelleenkin hengis, sä tiedät miksi mulla on nauhat mun kengis. Mä voin elää huoletta, joku ihminen tapettiin mun puolesta. 13 naista tapoi ja raiskasi mielentilan keskeltä. Löysi paikkani, psykopaatti juoksemassa lenkkiin. Joka yö unimaailma herää henkiin.